Veivaaja 103 halusi, että mä nyt suosittelisin tätä maata. Apua, mä en näe. Eli Grottopissa menkää tänne maahan. Veivaaja 103. Veivaaja 103. Ja niin. Mä näytän huomenna mun naaman. Mä voisin oikeastaan nytkin näyttää, eli mä oon päättänyt, mä näytän mun naaman. Kukka. Kukka. Tätä noin. Noin, kukka. Veivaaja 103. Menkää siinä ihmeessä. Ja niin. Joten, niin. Sori, mun pitää tää lääke. Mutta mä sanon nyt tässä moikka teille ja ottakaa, mä laitan äkkiä nyt on. Mä laitan tuohon timantin. Moikka teille ja nähdään seuraavassa jaksossa, missä näette jopa mun naaman ja kaikkea. Moi!